Joo, nyt mä tein aika ison riskin ja tulin kanttikanttiin. Hui hui, että mua pelottaa. Pitäis mennä nyrkkeilykonetta kohta lyömään, mutta ei siinä ole tärkeimmät, eli käydään nämä pahimmat laitteet kanttikantit ja muut. Sitten tekee joku pohjatulos tuossa nyrkkeilykoneessa. Mulla ei oikein käsi kestä vielä lyömistä, mutta vedetään puolivoimalla sillä on niin pari lyöntiä. Näin niinku pohjille ja yritetään sitten joskus vetää lisää. Mutta nyt keskitytään, että pysytään tihällä. Hillitön kurvikin vielä tulossa. Nyt on paha paikka, tässä tulee aika iso kurvi. Nyt rattia reilusti. Nyt ollaan tarkkaan. Tää on aika paha kohta tässä. Tää on niinku radan pahin mutka. Nyt vähän jarrua ja... kyllä se menee. Taittuu. Joo, nyt nyrkkeilykoneelle seuraavaksi. Aika hiljasta täällä, ettei oo väkeä kauheesti, niin täällä on ihan kiva. Kiva käydä pari laitetta nää kaikki uriin. Kyllä mua pelotti tukkioissa. Ei, kanttikantissa siis. Ui ui. Nyt ollaan tukkioin liepeen. Joo, siinä se olisi. Hitto kun ei ole kuvaajaa mukana, niin mä en tiedä oikein mihin mä tän kännykän saisi. Sitten avattu toi kesän nyrkkeilykonekisa ja mä vedin aika puolella voimalla vielä, että mä odotan, että käsi kuntoutuu, niin sit vedetään niitä 900 tuloksia. Joo. Mut siitä lähtekää parataan ja video pitää olla ja ainakin Ideaparkista ja Särkänniemestä löytyy toi kone, minkä me virallisesti hyväksytään tulokseksi. Niin pistäkää parempi tulos, niin mä lähden sitten lyömään sitä teidän ennätystä. Mutta tästä jatketaan.